Jeesus kokisi 12 opetuslastaan ympärilleen. Hän sanoi heille, lähdemme nyt Jerusalemin kaikki, mitä profeetat ovat ennustaneet, käy toteen. Minua piinataan ja minä kuolen, mutta nousen ylös 3. päivänä. Opetuslapset eivät käsittäneet mitään Jeesuksen puheesta. He eivät ymmärtäneet mitään tämä tarkoitti, kun he lähestyivät Jerusalemin. Jeesus lähetti 2 opetuslasta edeltä sanoen, menkää tuohon edessä olevan kylän, siellä näetkin sidotun aasin. Ottakaa se ja tuokaa tänne, jos joku kysyy, mitä olette tekemässä. Sanotte vain, että Herra tarvitsee sitä. He lähtivät matkaan ja niin kuin Jeesus oli sanonut, he näkivät piankin sidotun aasin seisomassa tiellä lähellä porttia. He ottivat aasin. Siellä seisovat ihmiset kysyivät, mitä te teette? Ottatteko aasin? Opetuslapset vastasivat, niin kuin Jeesus oli käskenyt, ja ihmisten päästivät heidät menemään. Opetuslapset toivat aasin Jeesuksen luo. He levittivät viittansa aasin selkään ja Jeesus istui niiden päällä. Sieltä hän nyt saapui ratsastaen. Monet sevittivät
viittojaan tielle, toiset ottivat lehtiä puista ja laskivat ne tielle. Lehdistä tuli aivan kuin matto ja kaikki edellä kulkevat ja perässä seuraavat ihmiset huusivat ja lauloivat. Hosianna, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Hosianna korkeuksissa. Niin Jeesus ratsasti Jerusalemiin. Väki oli innoissaan, alkoi kova hälinä ja touhu kyhtiin, kuka hän on. Ihmiset, jotka olivat tulleet hänen kanssaan, vastaivat: hän on Jeesus, Nasarettilainen. Jeesus meni temppeliin ja viipyi siellä koko päivän. Oli jo myöhä, kun hän ja opetuslapset lähtivät paluumatkalle Betaniaan.